No niin, koska sanotaan, että kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, niin kokeillaan miten video, mitä tämä näyttää. Kertooko tämä nyt sitten 10 000 sanaa. Tässä olisi tosiaan 2010 Touarekki. Minä tämän ostin lunastettuna vakuutusyhtiöltä. Oli tarkoitus, että itse olisin enemmän tällä ajellut, mutta työmatka on nyt sen verran lyhyt. Ja todellisuudessa itsellä on tuo pakettiauto ehkä vähän viisaampi, niin sillä ajella, kun sellainen jo pihasta myös löytyy. Tämä nurkka oli tosissaan saanut kopsauksen, eli tuoritiillä on uusittu ja tuolla minä olen muovikorjannut. Korjauksen näkee täältä. Kun menee lähemmäs katsomaan, sen huomaa, mutta kauempaa katsottuna ei sitä juuri älyäkään. Noita löytyy Euroopan purkaamoilta vähän kohtuullisempaan hintaan kuin Suomesta. Suomessa ei tuota ollut edes tähän hätää saatavilla, kun yritin sitä etsiä. Umpioissa oli myös pienet rokaamat. Näistähän ei ole käytännön haittaa mitään, koska minä olen lakannut nämä umpiot. Siksi nämä on näin kirkkaat ja hyvät. Nämä on täysin LED-xenon ja kääntyvät korkeus- sekä pystysuunnassa. Etukamerasta oli minulla maininta, se on sumea. Yritin tätä lakata tuota linssiä, se ei sillä parantunut, eli se on sumea siltikin tuo etulinssi. Tässä on siksi tuo kamera tuolla, että tässä on 360 parkkeerausta varten, eli jokaisesta peilistä löytyy myös kummastakin suoja, täysin ehjä, että tämä ei ole sen enempää saanut kiveä siinä napsauksessa. Vanteessa oli joku tosi pieni jälki, perus kanttariihottumaa. Se oli tullut myös siinä kolarissa, ei mitään merkittävää. Tämä jo pesasin, mutta näin täällä vaan rapaisilla teillä kun lähtee, niin likaantuu valkoinen auto. Muutoin aika siisti. Pieniä lommoja tietenkin tämän ikäisessä autossa jo siellä täällä, mutta ei mitään todellakaan isoa. Ovenlaidat on tosi siistit tämän ikäisessä autossa. Jos vertaa, että Fordi ruostui jo 2 vuoden iässä, niin täällä ei ole kyllä missään ovessa selkeästi mitään alkavaa. Verhoukset on siistikuntoiset. Edestä löytyy muistipenkki apukuljettajalle. Penkki on tosi ryhdikäs ja siisti. Alakantra nahka. Siinä on lämmitys sekä kaikki sähkösäädöt. Nämä toimii. Alkuperäiset matot, kaikki on siistiä ja hyvää täällä. Sieltä ei sen enempää. Mennään takapenkille. Täällä myös oven laidat on siistit. Ei alkavaa, vähän pinttynyttä likaa, mutta nehän lähtee pesemällä. Lisäksi kynnykset, siistin näköiset, perusnaarmua, ei mitään älytöntä lommua tai vastaavaa. Takapenkillä myös alkuperäiset matot, siisti nahka alakantra ja lisäksi löytyy myös lämmitys. Takapenkkien lämmitys toimii ja löytyy verkkovirtapistoke. Hänen toimivuudestaan en ole aivan täysin varma, mutta luultavasti toimii. Selkänojat ovat säädettävissä sekä myös penkin edestaakse säätö lisää sitten tarvittaessa jalkatilaa ja takakontin säilytystilaa. Panoraamakatto ja tumma kattoverhous. Takaovet ja takaikkunat on lapsilukolliset, eli ne saa kuljettajan ovesta lukkoon tarvittaessa. No, sitten takalta löytyy myös peruutustutkat, ne toimivat. Lisäksi täältä löytyy kamera täältäkin. Ja puskuri on yleisesti ihan siisti. Tietenkin peruskäytön jälkeen tässä lastausaukon tienoilla ja kun vetokoukkua on käytetty, eli kärriä laitettu kiinni, niin aisa kopsahtaa. Lisäksi täällä on tehty muovikorjailutöitä. Siistit toisin sanoen. Vähän erottuu, mutta saa sitä käytön jälkeäkin varmaan tämä ikäisessä on hieman ollut. Saastelaitteethan meillä on täällä paikallaan. Ei ole niitä räplätty. Eli ei tule mustaa sormen päähän. Se on hyvä. Sähköinen takaluukku. Takaluukku ihan siisti. Tuolla on pientä alkavaa sinkkikuplaa. Mutta tämä
alue itsessään siisti. Ei työnnyt tuolta mistään saamatiivisteaineenkaan välistä ruostetta esille. Takakontissa nyt on vähän minun omaa tavaraa, mitkä siirtyy sitten toisen auton kyytiin. Täältä löytyy juurikin mainitusti tämä vetokoukku. Vetokoukun sähköpelaa, mitä itse tällä kerran olen kärriä päässyt vetämään. Erillinen tavaratilan matto, tuo on kiva, jos tarvitsee pestä, niin tämä on helppo laittaa myös kuivamaan. Myös takapenkkien kääntö löytyy täältä. Saa sitä tavaratilaa lisää tuonne. Eipä siinä sen kummempaa. Mennään nyt tänne toisellekin puolelle. Tehdään tänne perustarkastukset. Täällä näyttää siistiltä. Ei Fordimaista oiretta, eikä mitään kummempaakaan. Täällä on oikein siistiä. Nuo voidaan laittaa noin. Saavutaan sitten tänne kipparin paikalle. Täällä jatkuu sama siisti olemus oven alalaidoissa sekä kynnyksessä. Ei mitään peruskäytön jälkeä suurempaa. Kuljettajan penkki yhtä lailla sähkösäätöinen muistilla. Penkki siisti ja tukeva, lämmitys toimii, ei mitään moitetta siinä. Täältä ovesta meiltä löytyy edellä mainitusti nuo lapsilukot takaoviin sekä takaluukun käyttökatkaisija ja peilin käyttökatkaisijat. Eli löytyy lämmitys ja taitto sähköllä. Mainittava vika, eli ratin korkeussäätö ei toimi, mutta eteen taakse säätö toimii. Siinä ei mitään, muuten toimii penkkien säädöt moitteetta. Perinteinen vakionopeuden säädin ei ole adaptiivinen, rattivaihteet ja monitoimiohjauspyörä. Ratti on aika siisti, ei juurikaan mitään moitittavaa siinä. Ja mittaristokin on mukava, tämmönen digimittaristo, kun tämän oikea nimi nyt sitten on. Täältä näet vaikka ja mitä, vaikka sitten puhelimet tai navitiedot kaikki. Täältä löytyy sitten meillä perus Climatronic 2-alueinen ilmastointi ja Webasto löytyy myös. Se on minulla nyt talvella pari kertaa kerkisin sitä käyttämään ja kyllähän tuo tuntui toimivan. Auto Hold elektroninen käsijarru tai seisontajarru. Tuo on koodattu tuo start-toppi pois päältä. Tuo on kyllä saa tuosta toimintaan nappia painaessa jos haluaa. Sitten löytyy on-road, off-road. Ilmeisesti vaikutti vähän vaiselaatikon toimintaan. En ole itsekään täysin perehtynyt, kun tällä en missään metsässä ole rumunnut. Näin. Täällä ei mitään perusvalikot mitä löytyy ja öljynvaihtohuoltohan tähän oli tehty. Siinä ei mitään kummempaa. Täältä vielä sitten näitä kattokäyttökatkaisijoita, perusvalokatkaisijat ja kartturivalot ja tuon panoraamakaton tuon häikäisysuojankin saa tuosta sähköisesti sitten vedettyä tähän esille tai piiloon haluttaessa. Myös niin sanottu amiskulma toimii tässä ja luukun saa myös haluttaessaan auki kokonaisuudessaan. Vedenpoistokanavat puhdistanut, elikkä ei pitäisi olla tämänkään suhteen mitään ongelmaa, että vuotaa sisälle vettä. Siinäpä oikeastaan pintaraapaisuna tästä autosta lisää, mitä kaikkea täältä löytyykään. Tämä on vallan mukava auto ajella. Jos tässä tarvitsisi enemmän matkaa ajaa, niin en kyllä hävittäisi tätä pois. Konehuone on siisti. Tämä oli
Minusta on ihan yllättävän siisti oikeasti näille kilometreille, että täällä ei niin juuri märkää näy missään. Aavistuksen verran oli jakolaatikko vaihdelaatikon jälkeen päästänyt pientä tihkumista, mutta ei todellakaan mitään siinä mielessä normaalista poikkeavaa. Ja tuo väelaakso tuolta on aivan kuiva. Siinä ei mitään. Eli konepellinkin alta tältä löytyy hyvinkin siisti auto.